Paska Suomen juttu, joka edelleen niin on sellainen, joka mua jaksaa hämmästyttää ja josta niin kuin vieläkin vaikka on lientynyt, niin saan ehkä kierroksia. On just tämä koko ikään kuin kulttuuri- ja kansalaisyhteiskuntakentän valtiokeskeisyys Suomessa. Ja miten se on niin kuin asia, joka on niin luonnollinen, että monesti ihan fiksut ihmiset niin kuin tuijottaa aivan tyhjin silmin, kun siitä rupeaa edes puhumaan. Ne katsoo sua tällä tavalla. Tutkimus ei miten tue sitä hypoteesia, että perheissä jaettaisiin resurssit tasan, vaan perheen sisäinen tulojako on erittäin kiinnostava taloudellinen kysymys ja se ei ole mitenkään kommunistista. Mutta nyt on niin kuin vahva semmoinen sosiaalidemokraattinen fiilis niin kuin Amerikan ihan niin kuin huippuekonomisti porukoissa. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Heikki Pursiainen. Tervetuloa. Moi. Sä oot itse asiassa pyydetty vierassa, susta tykätään ja sulla on useita lempinimiä, ainakin Purtsi ja Hessu, eikö ole? Ja... No, mä en, siis Purtsiksi en ole kuullut koskaan kenenkään kutsuvaa, paitsi ehkä sun. Joo, mä sitten en ole sun piirissä, mutta siis mä oon kyllä kuullut tämän, mutta siis suomenruotsalaisistahan semmoinen niin kuin havainto tähän alkuun, että menee heti jengoilta pois, niin kaikilla heillä on joku hellyttävä lempinimi, joka ei liity mitenkään sitten tavallaan heidän nimeensä. Kyllä, Piffis tai Heffis tai joku Tsiffis. Eli mekin voitaisiin tätä harkita, että saadaan niin valtaa ja vaikutusvaltaa. No niin, eli jakson teema on löyhästi Paska Suomi 2021. Se oli oikein herättävä kirja silloin, kun sä teit sen nuorena radikaalina ja olit Liberan toiminnanjohtaja silloin, niin se tavallaan sopi siihen. Ja sua näki aika paljon niin kuin lenkkarit jalassa ja rennat teepäudet päällä, niin mukava taas niin kuin nähdä sut videostriimin kanssa. Mutta mitä sitten sen jälkeen tapahtui, siis tämän kirjan jälkeen sä vaihdoit duunia? En mä edes muista, minä vuonna se kirja tuli, mutta jokin aika sen jälkeen tosiaan vaihdoin duunia ja en mä nyt usko, että erityisesti siinä henkisesti niin kuin juuri silloin mitään tapahtui, mutta ja mitä mä sanoisin, kyllä mä varmaan suuren osan siitä, mitä silloin kirjoitin, niin jollakin tavalla niin kuin edelleen 5 vuoden päästä allekirjoitan, että ehkä itse en mä silloinkaan mikään nuori ollut, mutta ehkä mä tässä on jotenkin lientynyt kuitenkin sitten sen jälkeen. Mutta olet siirtynyt mediaan itsekin tämmöinen must read ja siinä se on, formaatti on tämmöinen niin kuin vakavamieleinen tieteellispohjainen essee, jossa annetaan päätöksenteon tueksi sitten punnittu mielipide, eikö näin voisi sanoa? No siis toi vakavamielisyys, niin mä en siihen sitä syytettä niin täysin hyväksy, että kyllä meillä niin kuin ihan mun mielestä must readin jutut on ihan hauskasti usein kirjoitettu, mutta tosiaan niin siinä tyylilajina niin ehkä ei ole kuitenkaan tällainen niin kuin raivokkuus, joka sopii hyvin liberaan, vaan tarkoitus on aidosti katsoa asiaa monelta puolelta ja niin kuin sanoit, niin myöskin aina silloin tällöin viitata ihan tutkimustietoon. Mutta meillä on hyvin erilaisia juttuja siellä. Itsekin olen kirjoittanut kyllä niin kuin ihan poleemisiakin ja hauskoja juttuja, että älkää hyvät ihmiset, jättäkö must readia lukematta sen vuoksi, että Sami kutsuu sitä vakavamieliseksi. Joo, jää mieleen itse asiassa kun olit Liberan toiminnanjohtajana, niin Vesa Kanniaisen vetämä työryhmä, niin mä olin 2 niissä mukana, niin sulla olisi kunnia olla siinä kuratoimassa meidän opuksia, ja ensimmäinen oli tämä Euron tulevaisuus Suomen vaihtoehdot, ja sitten toimi oli tämä niin kuin miten Suomi voidaan pelastaa, niin mä muistan sitten Vesan kanssa sulla on ainakin semmoinen hauska väittely tästä jostain maahanmuutosta ja globalismista. Että. Niin, siis itse asiassa, jos mä muistan niin oikein, niin Euron tulevaisuus, joka oli Liberan suuri menestys, niin se kyllä tehtiin ennen mun aikaa. Ja, 2014 ja, eli. Kyllä, ja sitten tämä teidän Suomen tulevaisuus, niin se siihen pääsin vaikuttamaan myös hyvin vähän, että en voi ottaa ansiota itselleen. No, mutta, ne on hienoja kirjoja. Mutta polemisesta puheen ollen, niin nehän oli ihan, sanotaan, että vaikka viestiä kaikilta osin allekirjoitan, niin ainakin ne herätti keskustelua aiheista, joista varsinkin euroista, joissa Suomessa niin kuin hirveän paljon ei sitten keskustella. Ja sehän oli Liberalle kova hitti. Ekonomikumin salit oli loppuun myyty
ja niin poispäin. Kyllä, Vesan kanssa sitten oli tämä, niin kuin, mitä mä sanoisin, maahanmuuttokeskustelu, ja itse niin kuin ajattelen, että se heijastaa kyllä tämmöistä yleistä yhteiskunnallista tendenssiä, että sellaiset ihmiset, jotka jollain tavalla oli tota Liberan kohderyhmä tai Libera, jos ei nyt faneja, niin siis kuitenkin suhtautui sympaattisesti siihen, niin sen jälkeen, kun 2015 jälkeen, niin selvästi on jakautunut kahteen porukkaan, että osa niin kuin tämmöisistä silloin 5 vuotta sitten niin kuin amerikkalaistyylisistä libertaareista, niin on selvästi viehtynyt sitten tähän persumeininkiin ja mennyt tänne maahanmuuttokriittiselle puolelle, ja sitten tota, osa porukasta niin on sitten mainstreamautunut tämmöiseksi niin kuin enemmän tämmöiseksi urbaaniksi höttöliberaaliksi, ja Vesan tapauksessahan niin hän ehkä ei ole liikkunut varmaan hirveästi mihinkään, että hän tuskin on ollut kovin liberaali koskaan, ehkä enemmän tämmöinen konservatiivityyppinen hahmo. Joo, en mä sitä kovin paljon muista, mutta mä muistan, että sä argumentoit, että on olemassa globaali utiliteetti, joka on ehkä tärkeämpi kuin paikallinen utiliteetti, ja sitten Vesan mielestä paikallinen utiliteetti on sitten tärkeämpää. Niin siinä ehkä siinä meidän ero on siinä, että just tässä globalisti, lokalisti näkökulmassa, että Vesalla on tämmöinen niin kuin mun mielestä kollektivistinen näkemys siitä, että on jonkun tietyn tämmöisen niin kuin etnisen ryhmän isänmaa, jolla on niin kuin omistusoikeus tähän, ja kun taas minä itse ajattelen ehkä sitten tämmöisenä naivina libertaarina, että vapaa liikkuvuus on jollakin tavalla ihmisoikeus. Joo. Kyllä, toisaalta olet sitten ehkä globalisti ryhmäajattelija, kun tunnet niin kuin maailmanlaajuisesta sympatiaa ja utiliteetista. Kyllä, ja en tiedä miksei mun mielestä kaikkien kannattaisi ajatella. Joo, ei, niin. Se on ihan terve ajattelukulma sekin. No nyt voitaisiin mennä tähän Paskasuomi-teemaan, ja mulle jäi siitä siis mieleen raflaavan nimen lisäksi myös se, että tämä niin kuin valtion niin kuin Leviathan sitten oli tavan maalattu niin kuin hyvin monella tasolla niin kuin paskaksi, möhkäleiksi, ja sitten sä niin kuin pureskelit sitä, että mihin niin kuin epäterveysiin asioihin tämä johtaa, tämä iso valtio. Ja sä aloitit siinä, että sä haukuit kaikki puolueet, että ne on niin, kukaan niistä ei oikein ja mitään muuta kuin siis sitä isoa valtioa. Ootko vielä suunnilleen samaa mieltä? Niin, siis mä sun luonnehdinta siitä Paskasuomen taustasta on varmaan ihan oikein, että mä itse huomasin sen siitä, että kun siellä Liberassa niin päivästä toiseen kirjoitti niitä tämmöisiä valtiokriittisiä juttuja, jonka mä koin, että Liberan niin kuin yhteiskunnallinen tehtävä oli, koska sitä Suomessa harva tosiaan tekee. Niin sitten mä huomasin, että mulla on jo lista tämmöisiä valmiita niin kuin ränttejä, jotka sitten mulle tuli mieleen, että josko näistä sitten saisi ihan tämmöisen kirjan koottua. Ja semmoinenhan se kirja on, että se on niin kuin kokoelma löyhästi toisiinsa liittyviä ränttejä, joista osa on ehkä osuvampia kuin toiset. Mutta mitä tähän puoluejuttuun tulee, niin kyllä mä sen jollain tavalla niin kuin edelleen allekirjoitan. Tosin tilannehan on nyt sillä tavalla niin kuin erilainen, että meillä on tämmöinen niin kuin räyhäpuolue, joka on aika iso. Mä ehkä en sitä niin siinä sitten, tai sitä täytyy ehkä arvioida jollain muulla tavalla, mutta kyllähän meillä hyvin vahva sellainen kulttuuri on, että suomalaiset puolueet mainstreamissa mahtuu niin kuin maailmanlaajuisessa aatekirjossa niin kuin aika lailla yhteen nurkkaan. Toki sitten sen jälkeen siinähän vedettiin mutkia suoriksi, ja sen jälkeen ehkä kun on valitettavasti tässä toimittajan työssä joutunut perehtymään tähän suomalaiseen politiikkaan vähän tarkemmin, niin voi olla, että jotain nyansseja sitten sieltä on oppinut näkemään, mitkä siinä Paskasuomessa sivuutettiin. Mutta kyllähän se nyt herranen aika, niin on ihan selvää, että jos me ajatellaan edes tämmöisen, mitä mä sanoisin, niin kuin hyvän tahtoiselle ja kohtelijalle ihmiselle mahdollisten ikään kuin sivistyneiden aatteiden kirjo maailmassa,
tai edes niin kuin Euroopassa ja länsimaissa, niin kyllähän Suomessa niin kuin puolueet aika suurelta osalta aika niin kuin pieneen nurkkaan menee. Ja kyllähän siellä tietysti varmasti sisällä niin kuin monet joutuu sitä nurisee, mutta kun ne menee kotiin, niin niillä on radikaalimpia ajatuksia, mutta noin karkeasti ottaen, niin kyllä mä ehkä edelleen olen suurin piirtein samaa mieltä. Joo, toi edellinen vieras oli Matti Virtanen, jolta tulee nyt tässä muutaman päivän päästä tämmöinen ääripäät suomalainen identiteettipolitiikka-analyysi, ja hän lähti sitten purkaamaan vähän samoja teemoja kuin sinä ja se Kanniainen silloin aikoinaan, mutta myös sitten hänellä oli semmoinen havainto siinä, että yleensä siis populistipuolueet, johonkin kai persut sitten niin kuin lukeutuu, niin ne on vasemmistolaisia, ja sitten hän oli vähän niin kuin siitä niin kuin hämillä, että mikä hän tämä Suomen perusia agendan toisaalta haluaa niin kuin vahvaa valtiota. Esimerkiksi niin kuin unkarilainen Orbánin puoli on niin kuin hyvin vahva valtiopuolue, vaikka se luonnehditaan oikeistopuolueeksi. Tavallaan tämä oikeisto-vasemmisto ja sitten tämä konservatiivi-liberaali akseli on minusta vähän niin kuin huono ja aika se elänyt, että se pitäisi piirtää uusiksi. Vähintäänkin sen liberalismin suhteen, että on talousliberalismia ja arvoliberalismia. Niin, ehkä se on tietysti sitten, jos ruvetaan sitä piirtelemään ja ruvetaan määrittelemään, mitä liberalismi on ja muuta, niin sittenhän ollaan Ranskan vallankumouksessa ja sitten niin kun, keskustelu käy hyvin väsyttäväksi. Älä nyt, Ivan Puopola meni juuri Ranskan vallankumouksen niin aatteisiin ja siellä tämä mielipiteiden niin kuin markkinan teema tuli. Mutta siis joo, on sitten siinä tämän niin kuin Paska-Suomen seuraava teema oli sitten, että on niin kuin iso valtio, niin sitten on tämmöisiä valtioliitännäisiä imukkeita sitten tai jotain liitännäisjäseniä, ja sitten sä ansiokkaasti kävit jo nämä niin kuin nyt pinnalle tulleet teemat, veikkaukset ja alkot ja sitten maataloustuet ja muut, että tavallaan, että meillä on aika paljon tämmöisiä valtioliitännäisiä, olisiko ne sitten korporatistisia rakenteita. Onko sulla löytynyt nyt sympatia tässä niille matkan varrella? No niille ei ehkä hirveästi. Kyllähän mä niin kun, se on itse asiassa yllättävää, mikä mielipide ilmastonmuutos esimerkiksi tässä veikkausasiassa on tapahtunut. Että se on jopa ehkä mennyt osalla porukalla kiehahtanut vähän ylikin, että veikkauksesta on tullut tällainen ikään kuin kaiken korruptio ja pahuuden symboli ja veikkaukseen, niin, ja se on ällistyttävää, mikä niin kuin romahdus ainakin tämän pienen porukan, joka nyt Suomessa asioista puhuu, niin keskuudessa veikkauksen mainille on käynyt. Mutta kokonaisuutena niin ehkä toi on se niin kuin Paska-Suomen juttu, joka edelleen niin on sellainen, joka mua jaksaa hämmästyttää ja josta niin kuin vieläkin vaikka on lientynyt, niin saan ehkä kierroksia. On just tämä koko ikään kuin kulttuuri- ja kansalaisyhteiskuntakentän valtiokeskeisyys Suomessa. Ja miten se on niin kuin asia, joka on niin luonnollinen, että monesti ihan fiksut ihmiset niin kuin tuijottaa aivan tyhjin silmin, kun siitä rupeaa edes puhumaan. Siis mä tarkoitan just tätä esimerkiksi niin kuin veikkauksen edunsaajien täydellistä riippuvuutta usein veikkauksesta, ja sehän ei olisi mikään ongelma, jos meillä olisi tavallaan paljon kilpailevia niin kuin järjestöjä ja kulttuurilaitoksia, jotka rahoittaa itsensä jollain muulla tavalla, mutta niitähän on hyvin rajallinen määrä, että kyllähän Suomessa hyvin vahvasti, niin jos on ikään kuin sanotaan kansalaistoiminnassa tai kulttuurissa mukana, niin kyllähän se valtion ja julkisen sektorin rahoitus siellä tuntuu. Ja tietysti sitten Yleisradio niin kuin omalla niin kuin olemassaolollaan niin kuin vieläkin niin kuin syö sitä yksityistä tämmöistä kenttää, jonka tehtävänä olisi just nimenomaan olla valtion vastapainona. Ja tietenkään tämä tarina ei ole se, että tämä on jotenkin niin kuin, tämä vaikutus on sillä tavalla suoraa, että siellä niin kuin jossain opetusministeriön propagandaosastolla Goebbels päättää, mitä kulttuuria tehdään. Ei se näin mene, mutta niin kuin, niitä riskejä ja semmoista niin kuin pehmeämpiä ongelmia, mitä tähän sisältyy, niin niistä ei puhuta, ja niistä on täysin, niin kuin sanoin, niin osa ihmisistä on aivan vaan, ne katsoo sua tällä tavalla
että mistä ihmeestä toi puhuu. Ja se on mun mielestä yksi ehkä Paskasuomen harvoista ansioista, että se nyt yritti edes vähän puhua tässä, vaikka sanotaan, niin kuin sanoit, niin me siellä Paskasuomessa ei silleen hirveästi sitä, ei siinä ei hirveästi paukkuja säästelty. Joo, toi oli tämä kulttuuriruoskinta, siis se lähti siis siitä, että onko hyvä, tietysti klassisella opera-vertauksella, että aika kallista on per niinku tiketti tämä opera-homma, mutta sitten se meni just tähän sitten, että pitääkö olla taiteilija apurahoja tai sitten suoraan jonkun tota säätien, joka rahoitus tulee valtiolta kautta sitten niin kuin käytännössä taiteilijapalkka, niin se on jotenkin niin kuin outoa, etteikö niin kuin mitään markkinamekanismia täältä niin kuin suvaita niin. Ja se jotenkin tukahdutetaan sieltä. Ja sitten se tietysti julkisessa keskustelussa niin aina viedään niin kuin äärilaidalle, että mä en missään vaiheessa ollut tietenkään sanomassa, että ei voisi olla julkista tukea niin kuin suomalaiselle kulttuurille, vaan se pointti oli se, että missä kulkee se raja, että meillä niin kuin kansalaistoiminta, taide, media, joiden pitäisi olla niin kuin tänne valtiovallan vahtikoiria, niin missä vaiheessa se tulee se raja vastaan, että tätä funktiota sillä aiheutuu riskejä tai se vähän niin kuin vaarantuu tämän jutun takia. Että todellakaan tarkoitus ei ollut niin kuin julistaa, että nyt museolta rahat pois, vaan tarkoitus oli edes, että pohdittaisi tätä asiaa. Joo, ja itse asiassa tässä, miten Suomi voidaan pelastaa kirjassa, me pohdittiin rajanvetoa tämän julkishyödykkeen ja yksityishyödykkeen rajan viivan välillä, että julkishyödyke on siis hyödyke, jota yksityiset markkinat eivät niin kuin kovin helposti tuottaisi, vaikka maanpuolustus tai rautatiekiskot Rovaniemelle. Ja sitten yksityinen hyödyke on sellainen, joka markkinat oikein mielellään tuottavat, vaikka joku ruoka. Ja sitten voidaan sanoa, että niiden välissä voisi olla melkein julkishyödykkeitä, kuten joku kansallisesti tärkeä urheilu tai taide, että ne voi olla niin kuin ihan perusteltuja sitten olla siinä samassa julkishyödykekorissa kuin peruskoulut ja maanpuolustukset. Niin, siis ehdottomasti niin on näin, että voidaan taloudellisen ajattelun perusteella niin perustella, että meillä on jonkinlaisia niin kuin kulttuurin tukia ja niin kuin itse niin kuin jos ajatellaan sitten vaikka kirjastolaitosta, että hieno, että hyvä keissi sille, että meillä pitää olla jonkinlainen kirjastolaitos, meillä pitää olla peruskoulu, meillä pitää olla ehkä teattereita, mutta tietenkin se, että meillä pitää olla jotain julkista tukea, niin se voidaan teoriasta johtaa. Se, että millaisia niin kuin näiden tukien pitää olla, kuinka paljon sitä on, mitkä ne jakomekanismit on, ne on kaikki ihan yhtä tärkeitä kysymyksiä ja se, että sä vaan perustelet, että on hyvä, että valtiolla, että julkista tukea on kulttuurille, niin se ei vielä vastaa niihin kysymyksiin, jotka oikeassa politiikassa on olennaisia, eli että mikä sen tuen taso, kohdennusmekanismit ja tällaiset niin kuin täytyy olla. Ja hyvä, me ollaan molemmat kaupallisia kirjailijoita, niin hyvä siis kirjastoakin mun mielestä pohtii, että mun käsittääkseni se täysin jyvitetty kustannus per kirja uloslaunassa on 3 euroa, joka on jo aika paljon, eli se on paljon enemmän kuin sinä tai minä saadaan niin kuin kuuntelukorvauksia BookBeatista ja Storytellista. Ja nyt kun tavallaan tämä fyysinen kirjamalli, jossa siis otettiin kaikkien niin kuin huonotkin kirjat, meidän kirjat tietysti on loistavaa taidetta, niin ne ansaitsee olla siellä kirjastossa. Mutta tavallaan se kirjastokorvauksen idea oli, että vaikka se kirjoittaisit kuinka huonon kirjan, niin ainakin kirjasto siitä ottaa kirjastokorvauksen. Ja sitä ei tietenkään pohdittu, että miten digitaali kunnolla Suomessa, niin, miten digitaalisuus vaikuttaa. Ja se pohditaan just nyt, ja se pohditaan hyvin todennäköisesti väärin. Eli siis mun oletus, että siinähän pitäisi tulla markkinamekanismi, että maksetaan niille, joita lainataan digitaalisesti. Mutta enpä nyt ole ihan vakuuttunut tästä poliittisen järjestelmän kyvystä rakentaa markkinamekanismia. Täsmälleen sama kysymyshän koskee tätä Yleisradioa, että teknologinen muutos on täydellisesti mullistanut ne perustelut, mitä 100 vuotta sitten oli niin kuin julkisen palvelun tiedonvälitykselle. Ja sen sijaan nyt ne perustelut on sellaisia, että kaikkien pitää saada ilmaiseksi lukea uutisia, mikä ei ollenkaan ole ilmiselvä, että näin täytyy niin, olla. Niin, voisit sä ajatella, että se Yle on noin 20 striimauspalvelu, eli se on niin kuin sama kuin Netflix tai HBO, itse asiassa kalliimpi, ja sitten ne on niin kuin vielä
sen verran outoja, että ne silti tilaa niitä samoja HBO-sarjoja, Game of Thronesia, että niin kuin siinä ei oikein mitään järkeä. Ja mulla ei ole niin kuin, mulla on ehkä vähemmän vahvat näkemykset näistä asioista, kuin mulla oli Liberan aikaa, okay. Mutta se edelleen mulla on niin kuin vahva näkemys, että tällaiset niin kuin keskustelut on täysin käymättä, että on täysin mahdoton puhua siitä, että miten digitaalinen tiedonvälitys muuttaa Yleisradion tai kirjaston tehtäviä, jotka on perustettu niin kuin aivan toisenlaisissa olosuhteissa, silloin ihan niin kuin täysin ymmärrettävillä perusteilla, mutta että miten ne sopii tilanteessa, jossa niin kuin kaikki tieto voidaan täysin ilmaiseksi monistaa niin kuin kaikille maailman ihmisille nyt. Joo, sulla oli joku essee siinä sun toisessa kirjassa, olette kaikki väärässä tästä omistusoikeuksista ja digitalisoinnista. Niin, no, se on vähän toinen, siinä oli vähän toinen kulma, siinä oli mun mielestä tämä niin kuin tekijän niin. Tekijänoikeuskysymys, että miten, millainen on hyvä tekijä, mikä on tekijänoikeusjärjestelmän intellektuaalinen perusta ja niin kuin, tai taloudellinen ratio, ja sitä siinä huvikseni vähän pohdin. Ajattelin, että joku olisi sitten suuttunut, mutta ei oikeastaan kukaan. Joku se oli, kirjailija taisi joo, olla. Ei, se oli hyvä esse. Siis mä tykkäsin niistä lähes kaikista. Paitsi rahateoksessa olet ihan väärässä. Älä nyt jumalauta niitä kokossarjoja ja käytä. Mikrosta et voi, ei voi johtaa makroon rahateoriassa. Kyllä, se voi ja täytyy. Sen täytyy olla mahdollista. Ei, mutta se oli väärin. Mulla on siis se jälkikiinsiläisyydestä jakso, ja Lauri Holapan kanssa, että katso sen ja jutellaan sitten näet valon. Mutta siis kaikilla vakavuudella niin se on makrosuuret tämä liikepankkien raha. Mutta joo, siinä oli hyviä ne esseet, ja siinähän sä dissasit jonkun taiteilijan niin oikeuden palkkaankin, ja sitten sulla oli... Ei, se representoidaan oikein. Siinä esseessä niin tämmöinen niin kuin hyvin taitava kirjailija, niin essei, mulla on vähän ujostuttaa kutsua näitä omia tekeleitä edes esseiksi, koska on sellaisia kirjailijoita kuin Antti Nylén, jotka kirjoittaa niin kuin hienoja esseitä. Mähän teen tämmöistä kulutustuotetta, niin kuin, että jos joku ehkä säveltää sinfonioita, niin nämä mun on ehkä enemmän semmoisia niin kuin ACDC-biisejä parhaimmillaan. Mutta siis pointti on se, että siinä tämä niin kuin henkilö niin kuin oli vakuuttunut siitä, että ihmiskunta on hänelle, Suomen kansa on hänelle velkaa elatuksen, vaan koska hän on hän ja tekee niitä juttuja, mitä häntä huvittaa. Siinä hänen kirjassaan oli itse asiassa lasku Suomen kansalle, niin että olkaa hyvä, maksakaa tämä, mitä te olette mulle velkaa. Ja siis tämähän on hyvin, hän tahallaan halusi provosoida, mutta tämähän on hyvin ikään kuin, niin kuin siis kiinnostavaa, että joku kuitenkin vakavissaan Suomessa niin heittää tällaisen teesin. Ja mun pointti oli vaan se, että valitettavasti niin meillä kaikki ihmiset joutuu pohtimaan sitä, että mitä arvokasta he voisivat antaa muille, että vastineeksi he saisivat elatuksen. Se on tämä vaihdantaan perustuvan yhteiskunnan pointti, että jos mä haluan elättää itseäni, niin mun täytyy miettiä, että mikä se on se asia, mitä mä voin muille tarjota, että ne antaa mulle niitä hyviä asioita, mitä niillä on. Ja tämä koskee niin kaupan kassaa, joka joutuu valitettavasti niin raatamaan niin aika paljon, mutta sen täytyy koskea myös yhteiskunnan kaikkein etuoikeutetumpia jäseniä, eli ne, jotka on huippulahjakkaita, kuten Antti Nylén. Myös hänen täytyy valitettavasti miettiä sitä, että mitä hän voi tarjota muille, eikä mitä muut voi tarjota hänelle. No niin, kunnan amerikkalainen iskulause. Mutta se oli hyvä essee sekin. Ja itse asiassa nyt Liberan uusi hallituksen puheenjohtaja Kim Väisänen sanoi yhdessä podcastissa, että hän oli täälläkin vieraana, että Suomi on niin kuin harvoja maita, jossa on niin kuin kansalaispalkan kaltainen, eli tuo viimesijainen toimeentulotuki. Eli siis meillä on osittain tuo järjestelmä sitten tulee. Eli meillä on ainakin palikat niin kuin kansalaispalkan rakentamiselle, mutta ei meillä siihen ole varaa niin kuin missään suuressa laajuudessa. Niin siis se on mun mielestä sitten niin kuin oma kysymyksensä, että mun mielestä se on täysin eettisesti puolustettavissa olevaa. Oleva näkemys. Credit tai negatiivinen tuloverokulma. Niin, tai siis että se, että kaikille tarjotaan vähimmäistoimeentulo. Joo. Niin
toimeentulon muodossa. Se on mun mielestä niin kuin asia, joka niin kuin on hyvin perusteltavissa, mutta sitähän Antti Nylén ei tarkoittanut. Hän tarkoitti, että hänen täytyy saada keskiluokkainen toimeentulo sen takia, että hän tekee omasta mielestään niin tärkeitä asioita. Tämä on eri kysymys kuin se, että pitääkö meidän niin kuin pitää hengissä niin kuin jokainen ihminen vaikka toimeentulotuella sitten. Joo, enkä ole sitä vastaan, mutta ilmeisesti se ei ole kovin yleinen systeemi maailmalla. Sitten muita esseitä, siellä oli semmoinen mainio, unisex vessa vähän ehkä kuiva ja turhan pitkä, mutta arvostin tätä pisuaarien niin kuin tätä merkityksellisyyden taidettasi siinä, että se on tai vaan totta, että älkäämme luopuko pisuaareista. Niin, siis siinä, jos tarkkaan ottaen on niin, että jos asiaa tarkastellaan ainoastaan siitä näkökulmasta, että halutaan hoitaa että kaikki pääsee mahdollisimman nopeasti pissalle, niin silloin kannattaa hyödyntää pisuaareja. Mutta mä jätin siinä auki mahdollisuuden sille, että haluamme rankaista pieniä sukusoluja tuottavia yksilöitä. Niin, että jos on muita arvoja, joita pidetään vielä tärkeimpinä, niin sitten kenties unisex-vessakin on mahdollista. Mutta pointti on se, että jos puolet väestöstä noin suurin piirtein pystyy hoitamaan homman nopeammin kuin toinen puoli, niin kannattaa hyödyntää. Se hyödyttää paitsi niitä nopeita, niin sitten sopivasti kun jaotellaan tilat, niin myöskin niitä hitaita. Ja tämä voidaan tehdä myös niin, että niitä hitaita niin kuin suositaan, että enemmän heille varataan suurempi määrä tiloja. Ja se ostetaan sillä, että toiset hoitaa nopeammin. Ja näinhän ei tehdä. Tämä oli teoria, tämä ei ollut empiirinen havainto, vaan on todella epäselvää, onko niin kuin pisuarien ja muiden WC-tilojen suhde tällä hetkellä optimaalinen. Mä uskon, että niin kuin naisten vessatiloja on liian vähän. Naisten vessoille pitäisi ravintolassa ja kaupassa olla suuremmat tilat kuin miesten vessoille. Joo, on pitkälti samaa mieltä tuo. Sitten siinä oli kyllä kuitenkin sitä liberalismi-esseetä, eli juurikin mun mielestä väittelit siis siitä, että voiko liberalismi erottautua, niin kuin, että sitä yritetään mun mielestä sotkea, että talousliberalismia ei haluta laskea liberalismin lajiksi, eli siellä on tämä arvoliberalismi ja siinä oli jonkinlainen essee siis siitä ja tavallaan sitten siitä, että voiko sosialismi olla liberalismia, niin siitä oli mun mielestä ihan ahdikasta pohdintaa jostain yhteismetsästä ja jokamiehen oikeuksista sitten. Ja mä nyt en muista, mihin se päätyi, mutta mä tykkäsin kyllä siitä kessestä. Niin, siis mä jouduin tästä niin kuin hiljattain niin kauheaseen niin kuin taisteluun Kalevi Sorsan säätiö podcastissa, että just siitä, että kun liberalismi on matkan varrella tarkoittanut eri ihmiselle niin eri asioita, niin tavallaan siellä toistettiin tätä pointtia siitä, että ne ihmiset, jotka on ollut liberaaleja nyt viime aikoina, siis siinä mielessä, että ne on kannattanut universaaleja ihmisoikeutta ja kapitalismia ja ollut siis tämmöisiä niin kuin porvareita, mutta tämmöisiä niin kuin lepposia porvareita, niin että sitä ei saisi, myös tämä mun keskustelukumppani siellä oli sitä mieltä, samoin kuin Teivo Teivainen, että mä omin niin kuin liberalismin käsitteen itselleni, kun mä otan sen niille ihmisille, jotka on tavallaan tässä viime vuosisadan poliittisessa diskurssissa ollut liberaaleja ja oikeasti sitten pitää mennä heidän mukaansa pitää mennä taaksepäin sinne aina 1800-luvun puolelle niin kuin, jopa rajan yli niin kuin näihin Ranskan eri vallankumouksiin, ei ehkä niinkään sitten 1789 vallankumoukseen, vaan niitä 1800-luvun puolen vallankumouksiin ja siellä tunnistaa se, että liberalismi ja sosialismihan on tietenkin molemmat niin kuin samasta Ranskan vallankumouksellisesta lähtökohdasta sitten tulleet, mutta eriytyneet jossain vaiheessa. Ja tässä mielessä niin kuin tämmöinen liberaali kuin minä, porvarillinen liberaali, niin mä tavallaan varastan sen liberalismin itselleni, enkä hyväksy sitä näille marksilaiseen haaraan. Niin, mitä ei tietysti pidäkään hyväksyä, mutta siis se, että tavallaan liberalismihan on tämmöinen niin kuin
positiivinen brändi, mutta siis Jenkeissähän se on niin kuin vaan synonyymi demokraateille, eli se ei ole mitenkään hyvä brändi välttämättä, jos olet niin kuin republikaani. Niin. Sen vuoksi niillä onkin libertaari siellä, että ne ei niin kuin tahraa sitä niin kuin sanaa sitten, mutta käsitekikkailuhan tämä on. Mutta sanoisin, rupesin, mä sain siis tuota rakkaalta vaimoltani niin joululahjaksi tämmöisen Pontus Purokuron kirjan, mikä liberalismia vaivaa, ja mä rupesin lukemaan sitä, niin kyllä se nyt vähän kuulosti sen ekan tätä 50 sivun perusteella siltä, että hänen mielestään liberalismia vaivaa kapitalismia, tavallaan sitten liberalismia ja kapitalismia on tämmöinen, niin kuin, oliko se sulla tämä Mad Max oli se Master ja Blaster kompana, vai oliko se Vartiaisella jollakin, jommalla kummalla teillä on tämmöinen, että ne tavallaan on ne kaksi kyllä. Ukkelia, jotka Mad Maxissa sitten vie pahaa aatetta eteenpäin. Ja... Niin, liberalismi on aivot ja sitten tämä konservatismi on lihakset, sehän on se Pontus. Joo, mutta sitten tässä se oli sitten vielä kapitalismi oli vielä sitten mukana bileissä. Mutta se kuulosti jotenkin siis semmoiselta kollektivismin ihailulta, että nyt tämä kapitalismi ja liberalismi niin kuin ei ole oikeaa uskontoa, koska siinä niin kuin, sorretun oikeus niin kuin lyödä pampulla vallanpitäjää viedään pois. Niin, se oli suunnilleen siltä se kuulosti, että siihen se kirja niin kuin loppu menee. Minun täytyy tunnustaa, että mä en sitä kirjaa lukenut. Ja se on jännä niin kuin juttu, koska siis se, mun mielestä se, että jotenkin Pontus Purokurua, niin on hyvin vaikea niin kuin ajatella millään tavalla niin kuin liberaalina henkilönä. Ja se on jännä, että tavallaan niin kuin useinhan tässä liberalismista kirjoittaa ne, jotka suhtautuu siihen jotenkin hirveän vihamielisesti. Että tämä oli vihamielinen kirja. Kyllä. Siis kyllähän siis vastusti liberalismia tämmöisenä niin kuin, tämän niin kuin kapitalistisen porveriluokan niin kuin, hyvä signalointina. Että niin, sitähän se pitää muuten Pontus kutsua tänne, että jos Pontus katsoo tilaajia, vaikka Tuomas Mallisen suuri fani, niin tuu juttelee mukaan oikeasta kommunismista. Niin, siitä avaruusluksus homokommunismista. Niin, kyllä, sekin kirja multa löytyy. Sitä mä oon itse asiassa selannutkin, mutta, tai lukenut osin. Niin, se oikea kommunismi. Kyllä, sitähän se on. Joo. Ei ole mitään leipäjonoa tai Brezhnevia, vaan se on sitä, että niin, avaruus, homo, luksus, versio. Jos tavallaan kommunismi ymmärretään omistusoikeuden niin kuin kollektivisointina, niin kyllähän sitten jotkut tämmöiset commonsit ja avoimet lähdekoodit ja sitten jopa tietyllä tavalla osuuskunnatkin, niin voitaisiin niin kuin katsoa, että ne noudattaa tätä kommunismin tätä ideaalia siitä omistuksen keskityksen vähentämisestä, mutta niin totta kai, ja siis mutta siis ja näin on ihmiset, sehän on liberaalin yhteiskunnan hieno puoli, että ihmiset voi perustaa keskenään kommunistisia yhteisöjä, jos ne niin haluavat. Kuten mutta, perheitä. No niin, perheet on perheessä kyllä täytyy sanoa, että siinä jollakin tavalla, niin tämä on muuten asia, mistä mun on pitänyt kirjoittaa, koska Anna Kontula esimerkiksi tuo perhe just esimerkiksi kommunistisesta yhteisöstä. Ja siinä niin kun, se on monella tavalla kiinnostava vertaus, koska tutkimus ei miten tue sitä hypoteesia, että perheissä jaettaisiin resurssit tasan, vaan perheen sisäinen tulojako on erittäin kiinnostava taloudellinen kysymys, ja se ei ole mitenkään kommunistista. Mä esimerkiksi otan hyvän esimerkin omasta elämästäni, että sanotaan, että mä vaikka osinkoa tai apurahan tai jonkun tällaisen, niin sä saatat nähdä mut tuolla kaupungilla, kun kapakat taas aukeaa, niin champagnea juomassa ja kaviaaria syömässä. Sen sijaan, jos vaimoni saa vastaavan suuruisen apurahan, niin tuskin järjestän näitä juhlia. Eli kyllä perheissäkin, niin perheiden sisällä niin ihmisillä on omia resursseja ja kaikki ei ole yhteistä ja myöskään sitä ei jaeta niin kuin tarpeen mukaan. Sen lisäksi perheethän on myös hyvin autoritäärisiä yhteisöjä, että mikä ainakin mun teini-ikäisille lapsille niin tuntuu kovasti niin olevan tärkeä asia. Että perhe on siinä mielessä kyllä niin kuin kiinnostava esimerkki siitä, että se ei ole ihan niin puhdasta kommunismia kuin halutaan, ja siinä näkyy myöskin nämä kommunismin selvät seuraukset, eli pitää olla autoritäärinen järjestelmä, muuten se kommunismi ei voi,
ei voi toimia. Se vika, mikä Pontus Purokurun tyyppisessä luksusavaruus homokommunismi jutussa on tietenkin se, että jollakin tavalla, kun kommunismi tulee, niin sitten aina budjettirajoite katoaa niin kuin maailmankaikkeudesta kuin ohimennen, että ihmisten ei enää tarvitsekaan tehdä työtä. Jostain syystä kaikki ne asiat, mitkä tällä hetkellä vaatii raadantaa ja kaikennäköistä niin kuin epämiellyttävää juttua, niin ne kaikki vaan häviää, ja jolloin tietysti se argumentin voima tuntuu aika vaatimattomalta näin ekonomistin näkökulmasta, joka heti rupeaa miettimään, että kuka tekee kaikki ne tylsät jutut, mitkä myöskin avaruusluksusomakommunismissa tarvitsee tehdä. Joo, itse asiassa nyt kun mainitsit ekonomistit, niin minähän olen vain maisteri planttu, niin ei mua semmoiseksi oikein voi kutsua, mutta jonkinlainen wannabe ekonomistinen ajattelija ainakin. Ja mä oon huomannut, että mä oon nyt useita ekonomistia kutsunut tänne niin kuin vieraksi. Ne on niin kuin sillä yllättävän suosittuja jaksoja, sanotaanko, että tämä nyt ei ehkä sua hämmästytä, mutta mua niin kuin hieman kummustuttaa, että tässä jonkinlainen tilaus tuntuu olevan niin kuin siis tämmöiselle ekonomistiselle puheelle. Ja se on vähän eroaa tuosta niin kuin rahapodipuheesta, että se on siis just tämmöistä niin kuin homo economicus -analyysiä tai jotain niin kuin maailmanvälisten suhteiden kirkastusta, jota ihmiset janoaa, niin tavallaan sä oot nyt Twitterissä, mä huomaan, niin sä oot hieman palannut kuitenkin kommentoimaan sillä, että sä teet semmoisia hauskoja runovääntöjä, jotka on kovin suosittuja ja käytät huumoria muutenkin sillä ihan kiittävästi, niin näetkö sä, että tää on ollut hyödyllistä sun sanoman läpiviemisessä? Ja No ehkä mä enemmän niin kuin mietin sitä joskus, että kun silloin vaikka tuli oltua varmaan aika ankara ja vähän niin kuin epämiellyttävä Twitter-keskustelija silloin Liberan aikana, niin silloin kuitenkin ne asiat otin ne vakavasti, ja sitten se niin kuin tietty semmoinen niin kuin raivokkuus niin ehkä johtui siitä, että itse on niin kuin pelännyt, että onko tämä niin kuin vaan tämä siirtyminen tämmöiseen niin kuin humoristiseen juttuun, vai tarkoittaako se vaan sitä, että niin kuin vetäytyy ja niin kuin katsoo kaikkea niin kuin sillä tavalla vaan niin kuin etäältä ja naureskelee sille, eikä ole niin kuin samalla tavalla niin kuin mukana. Mutta henkilökohtaisella tasolla tämä on toiminut hirveän hyvin, koska mä en vaan niin kuin jaksa, ja mä oon yrittänyt itseäni opettaa siihen, että vaikka joku on väärässä, niin annetaan sen olla väärässä. Ja ehkä joskus semmoinen, mitä mä sanoisin, lempeä niin kuin humoristinen juttu voi ehkä sitten olla kaikille kivempi tapa niin kuin keskustella asiasta. Mutta kyllä mä ehkä enemmän pelkään, että onko jotenkin se raivon liekki niin hiipunut siellä sisällä, ja että onko se vaan niin kuin, vitsailuhan on hyvin usein tapa vaan niin kuin etäännyttää niin kuin itseään. Mm-hmm. Ja sehän on keskustellut itseni nuorempien kanssa, niin sehän on jossain vaiheessa oli sellainen muotiasia kuin uusi vilpittömyys, että tämä postmoderni ja postmoderni kaiken ikään kuin katsominen ironian kautta, niin se olikin väsynyt, ja nyt pitäisi vilpittömästi niin kuin taas puhua asioista, niin ehkä tämä siirtyminen niin kuin huumorirekisteriin, niin jolle on kyllä niin kuin tämmöisiä henkilökohtaisiakin syitä, niin ehkä se on vaan sitten tämmöistä uusi vilpittömyyden menettämistä ja regressoitumista takaisin sinne postmodernismiin. Joo, ne on kyllä hauskoja. Tykkäsin erityisesti, kun suolasit Tuomas Malisen pääministerihaastetta. Se oli, taisi Tuomaskin tykätä siitä, mutta vähän niin kuin toivoisin, siis täälläkin on Tuomas käynyt laukoon kaikenlaista niin. ja muuta, niin toivoisin semmoista niin kuin, tavallaan sultakin siis sitä, kun olit niin kuin tennarit päällä siellä niin. A-studiossa heiluttamassa käsiä, että nyt toki siellä on, niin kuin, ei nyt enää niin kuin niitä Sixten Korkmaneja ja muita, että tavallaan jonkinlainen niin kuin generaatiosiirtymä on niin kuin tapahtunut, ja hienoa, että esimerkiksi Antti Ronkaista näkee enemmän ja niin poispäin, tämmöisiä hyviä tyyppejä, mutta kyllä se semmoinen niin kuin, vihainen tai jotenkin kujeileva ekonomisti telkkarissa olisi kyllä hyvä, ja mä toivon, että tässä Tuben puolella niin se ainakin niin kuin osittain paikkautus. Niin siis sille ei voi mitään, että nyt kun on tämmöisen
kilpailevan median edustaja ja ihan vaan tämmöinen toimittaja. Ja sitten vielä niin kuin kaikki omat varsinaiset ajatukset on tuolla maksumuurin takana ja aika pienen porukan lehteähän me toimitetaan, niin ei siinä niin kuin ei ole sellaista, että A-studio ei ole niin hirveän kiinnostunut siitä. Ja ehkä niin kuin itsekin koen, että niin kuin oma niin kuin et ehkä sellainen niin kuin ekonomisti niin kuin mitä mä sanoisin, identiteetti on ehkä niin kuin sillä tavalla niin kuin heikentynyt tässä ihan sen takia, että tuolla kun on pienessä yrityksessä duunissa ja sitten joutuu kirjoittamaan monista asioista ja tekemään kaikenlaista, niin sitten se hajaantuu se niin kuin omien kiinnostusten kohde. Et kyllä mä yritän niin kuin edelleen sillä tavalla niin jotenkin ylläpitää sitä ekonomisti-identiteettiä, mutta kyllä se niin kuin on sillä tavalla niin kuin hapertunut, että esittelenkö mä nyt, ajattelenko mä itseni just nimenomaan niin kuin ekonomisti profession jäsenenä, tai ajatteleeko ne, että mä kuulun siihen, niin on mun mielestä niin kuin kyseenalaista. Joo, mutta ehkä toi, siis en tiedä minkälaisia mediavalintoja teette, mutta siis itse on niin kuin kirjoitetusta tekstistä siirtynyt puheeseen ja kuvaan, ja nyt esimerkiksi viimeisin valtaus on pidän Clubhouseissa myös tämmöistä podcastia, YouTube-klubia, ja eilen oli toi Futucastin porukka oli siellä haastateltavana, ja mun mielestä se niin kuin menee tuohon, että mun näkisin, että tämä on kirjoitettu, vaikka se nyt ei ollut se vakava mielinen, vaan niin kuin jopa niin. Veikki se artikkeli, niin se kokee pienen niin kuin deflaation tässä, ja, tai mikä se nyt oikea sana onkin sen katoamiselle, ja ja niin kuin jotenkin toivoisi, että tulisi tämmöisiä niin kuin keskustelijaformaatteja. Teillekin ehkä niin kuin kokeiluna voisitte kokeilla jonkun oman tube-kanavan pistämistä pystyy. Että. Niin se siihen, että minkä takia näin ei ole tehty, niin liittyy monia seikkoja. Mutta ihan ansaintalogiikkakin on vielä niin kuin sitten miettimättä, että miten voisi tehdä. Mä saan tästä huikeat 300 taalaa kuussa ja just naputtelin siis lähdeverohakemuksen 0% jenkkeihin. Mutta sitten kyllähän näin siis saisi sitten, mäkin saisin varmaan muutaman tonnin, jos viittisin hakea niin kuin jaksosponsoreita, mutta en jaksa nyt niin kaupallinen aloittaa mulle harrastus. Niin. Mutta siis sinänsä siis, että saa sen nyt niin kulut katettua, koska tämä laitteisto tässä niin kuin maksaa 600 euroa. Että. On tietysti vaihtoehtoiskustannus, että mitä mehän tietysti voidaan sitten tehdä meidän muita huikea lukratiivisia aktiviteetteja siinä aikana, kun ei tehdä sitä, missä me ei olla toistaiseksi vielä niin kuin kovin hyviä. Mä Clubhouseissa en ole ollut, koska se pyysi jotain, halusi imuroida kaikki mun jotkut tiedot sinne, niin mä sitten keskeytin sen kirjautumisen siihen. Sitä en tunne, mutta tiedän kyllä, niin kuin itse on niin kuin hyvin paljon kulutan siis äänisisältöjä, ja ne on mun mielestä huomattavasti, ne on niin kuin videosisältöjä kiinnostavampia, koska siis mä voin tehdä siinä samalla hiihtää tai sitten ajaa autoa tai jotain, mitä valitettavasti nykyisin myös joutuu tekemään. Joo, ymmärrän tämän, mutta mä en sanoisi, että kirjoitettu teksti on ollenkaan niin kuin kuolemassa. Että kyllä mä niin kuin, se muuttaa muotoa ja niin kuin, meillä niin kuin, paitsi että meillä on näitä pitkiä esseitä, niin nyt julkaistaan uutiskirjeitä, joka on aivan uudenlaisen renessanssin kokenut juttu. Siinä on ihan oma ilmaisumuotonsa. Ja sittenhän meillä on niin kuin Twitter, joka mun mielestäni on niin kuin ihan, siellä on syntymässä ihan oma muotokielensä, ja se on niin kuin ihan niin kuin ihmiset ei tule ajatelleeksi sitä kirjallisuutena, mutta sitähän se on, ja se on ne, jotka sitä osaa tosi hyvin käyttää, niin se on niin kuin erittäin kiinnostavaa sisältöä. Et ei laiteta kirjoitetun sanan arkkuun vielä, kuule Sami, naulaa, vaikka nautitaan näistä äänisisällöistä. Joo, ja on se ja siis kuvasta. Niin on toi Twitterihän on tullut se Spaces, että joka on käytännössä sama kuin Clubhouse, mutta ne sallii Androidin, ja todennäköisesti just tämä tietoryöstö on niin kuin
hillitympää Twitteriin. Se on se Clubhouse kyllä tietoturvariski, mutta arpaa jo heitetty on omalta osalta. Niin kyllä siellä FSB-miehet jo kuuntelee Sami sun. Se on jokaista. Mutta tuolla ei mitään salattavaa. No niin, vain rikollisten täytyy pelätä yksityisyyden menettämistä. Näinhän se on. Joo, mutta mun mielestä toivoisin, että pientä aktiivisen nostoa, jos voin toivoa, mä voin suositella sua niin kuin heti muutamaa podcast-kanavaa, ja kyllä se sieltä lähtee rullaan, ja pakko siis sanoa tähän niin kuin äänen ja kuvaan, eli siis maailman suurin hakukone on Googlen tämä niin kuin tekstipohjainen haku, maailman ylivoimaisesti toisiksi suurin hakukone on YouTuben hakukenttä, mutta sitten Spotify ja Apple podcast ja hakukentät on todella huonoja hakukoneita, sä et löydä sieltä niin kuin mitään, ja sitten siinä välissä on sitten sitten todella pieniä muita, jotain Bingejä ja muita hakukoneita, eli tästä johtuu, eli jos haluaa sillä äänisisällä näkyvyyttä, pitää olla myös YouTubessa videolla, ja mulla on itse niin kuin moninkertaiset katselumäärät, vaikka se tuntuu pöljältä, että jaan tämän sun preferenssin kuunnella eikä katsoa, niin. Mutta siis se on kuitenkin niin, että suuri yleisö haluaa katsoa jostain syystä. Niin, se on tietysti tämmöinen... Kukapa ei haluaisi katsoa tuntia meikäläisen naamaa. Terveisiä sinne kameran toiselle puolelle. Ja sitten saa anonyyminen kommentoida, mitä haluaa. Ja mä en edes niitä siisti sieltä, niin katsotaan nyt, mitä sieltä hienoa tulee. Siis siellä on, sun ohjelmassa on myös aktiivinen tämmöinen keskustelukenttä sitten siellä. Joo, Google sallii kommentit, ja minä kun olen tämmöinen niin kuin liberaali niin minä sallin sananvapauden sitten, ellei nyt sitten loukata ihan henkilöä. Mua voi loukatkaa, vaan mua mä en loukkaannut. Mä en ehkä käy lukemassa edes niitä. Joo, mutta sitten mulla on myös tämmöinen niin kuin neuvottelijayhteisö, Facebookki 1500 ihmistä, ja sitten tosiaan pidän tätä Clubhousein äänirinkiä nykyään. Sitten. Missä vaiheessa ehdit tätä kapitalismia ollenkaan? No se on, mun partnerit kysyy tätä samaa kysymystä, mutta mä teen tätä niin kuin perheen ajalla, eli sieltä kommunistisesta yksiköstä, vai mikä se oli, niin voi varastaa aikaa. Joo, tämä on niin kuin jatkuva renessanssimiehen ongelma, että miten allakoida niin kuin älyllistä kapasiteettia. Onneksi sitä on riittävästi sekä rahan tekoon että tähän suomalaisten valistamiseen. Mutta siis tämä on myös, pakko siis sanoa, tämä on niin kuin myös markkinointikeino, koska siis sama pätee, siis kukaan ei tule, tai hyvin harva tulee Translinkin kotisivulle enää, ja harva lukee niitä meidän uutiskirjeitäkään. Niin, mutta sitten tavallaan niin kuin näitä uskottaa ja älä katsovat niin kuin yritysjohtajat ja yritysten omistajat, ja saavat siitä sitten jonkinlaista uskoa, että tuossahan on mielenkiintoisia tyyppejä vähintäänkin. Ja sitten tämä sama hakukonepointti pätee myös siinä niin kuin business house. Eli nyt on tämä koko Google-universumi on täynnä niin kuin ainakin vähintäänkin miettistä ja neuvottelijaa ja vähän niin translinkkiäkin, joka tuli tässä kolmannen kerran sanottua. Joo, kyllä. Sisältää tuotesijoittelua. Ja just tilatkaa Mastridia ja hoitakaa yritysjärjestö Translinkissä näin. Joo, mutta toi ollut mielenkiintoinen keskustelu. Vieläpä sitten nyt vaikka et otkaan niin kuin mielestäsi enää niin kuin päätoiminen ekonomisti, niin mitäs sulla on niin kuin muita projekteja kuin tämä perheen sisäinen niin kuin tulon muodostus ja tavallaan mitä sä just pohdit tällä hetkellä? No siis itse asiassa niin nyt tämän viikon niin on yötä myöten valvonut ja lanseerannut meidän uutta ruoka- ja juomaa. Uutiskirjettä, joka keskittyy ruoan ja juoman yhteiskunnallisiin aspekteihin, että olen niin kuin sitä ajatellut, mutta jos jotenkin halutaan mennä niin kuin hirveän korkealle ja älylliselle tasolle, niin se mikä on jännä huomata nyt, että on tämä niin kuin sosiaalidemokratian kansainvälinen muotiin tuleminen, joka on niin kuin ekonomisti profession sisällä niin Amerikassa niin kuin mun mielestä niin kuin hämmästyttävä piirre, että tuntui silloin aina vielä 5 vuotta sitten, kun toki voi olla, että valikoiva näkö oli jo silloin, mutta tuntui, että oli Suomessa niin kuin aika helppo niin kuin perustella näitä tämmöisiä markkinataloushenkisiä ja ikään kuin valtiokriittisiä näkemyksiä sitten taloustieteellä, mutta nyt on niin kuin hyvin vahva semmoinen
sosiaalidemokraattinen fiilis niin kuin Amerikan ihan niin kuin huippuekonomisti porukoissa, että alkaen siitä, että jopa näitä että jopa keskustellaan tämmöisistä ikään kuin toimialakohtaisista työmarkkinaneuvotteluista ihan niin kuin, jos ei nyt varmaan valkoisessa talossa vielä, mutta kuitenkin tämmöisissä vakavasti otettavissa poliisiympyröissä. Että se on kyllä niin kuin mielenkiintoinen kehityskulku mun mielestä ja se, että ja jos on joskus aikaa niin kuin ajatella syntyjä syviä, niin mietin sitä, että mitä siitä seuraa niin kuin tämmöiselle suomalaiselle niin kuin markkinaliberaaliin taipuvaiselle henkilölle. Mutta tietysti tämäkin keskustelu on jollain tavalla nyt varmaan jäänyt tämän koronan varjoon. Ja toinen on tietysti tämä, että kun vieläkin niin kun tuntuu, että ihmiset kauheasti niin näkee suurimpana ongelmana tämän suuryritysten suuren vallan, mutta jos katsoo tätä, mitä korona on niin aikaan saanut, niin sehän on mieletön niin kuin valtion merkityksen kasvaminen, jota sitten ihan eksplisiittisesti osa porukasta pitää niin kuin hyvänä niin kuin kehityksenä on ylipäänsä, mutta itse niin kuin on vaikea olla näkemättä siinä mitään riskejä, että niin kuin kiinnostava nähdä, että jääkö tämä valtion niin kuin yhä suurempi rooli sekä talouselämässä että ihan meidän niin kuin jokapäiväisessä elämässä, niin saadaanko se vedettyä takaisin edes sinne, missä se oli ennen tätä koronaa. Että, joo. No, oliko tarpeeksi synkkää ja syvää? Ei ollenkaan, ja samoja teemoja. Mika Maliranta, siis suuri sekä Tannerin että Asemoglun fani, niin juuri jutteli mun kanssa näistä pitkään, että se tavallaan se leviäthän kulmaa niin kuin menossa juurikin noihin kohtiin, ja kyllä se näin varmaan on. Mä toivoisin kyllä sitä tannerilaista varianttia kyllä itse kanssa, että ei mieluiten nyt niitä sitten kommunistivarianttia siitä sosialismista kuitenkaan. Niin, siis totta kai, niin kuin, että jos, et sosialistit ovat aina keskuudessamme ja kaikissa meissä suomalaisissa on vähän sosialistia, mutta mieluummin kyllä tietysti tämmöinen tannerilainen sosiaalidemokratia kuin tämmöinen avaruus, luksus, homokommunismista haaveileva, väistämättä autoritääriseen niin yhteiskuntaan johtava ajattelu. Joo, mä luulen, että tuohon on hyvä lopetella, että mulla on ollut vieraana Heikki Pursiainen Maastridilta ja myös kirjailija muun muassa Paska Suomi ja Olette kaikki väärässä. Ja kun olette tänne asti kuunnelleet ja katsellut, niin pistäkää tilaukseen nämä neuvottelijakanavat ja harkitkaa myös Maastridin tilausta. Ehdottomasti, ja ottakaa myös työnantajanne Maastridin tilaajaksi. Se olisi erittäin hyvä. Näin tehdään. No niin, kiitoksia. Kiitos. Heikki.